Jokaisen ihmisen jakamaton ihmisarvo, oikeudenmukainen ja tasavertainen kohtelu ovat hyvän yhteiskunnan perusta. Olen työurani aikana ollut kehittämässä opiskelijoiden, palkansaajien, työttömien ja monien vähemmistöjen turvaa ja oikeudenmukaista kohtelua. Kansakunnan sivistystaso näkee siitä, miten hyvin se kohtelee vähemmistöjään. Olennaista on, että yhteiskunta mahdollistaa kaikille jäsenilleen hyvän elämän ja itsensä kehittämisen puitteet. Oikeudenmukaisuuteen kuuluu myös taloudellisesta turvasta huolehtiminen. Jos turvaverkosto on niin monimutkainen, että ihminen ei uskalla tehdä mitään oman elintasonsa korjaamiseksi, onko se enää kannustava ja mahdollistava? Tällä hetkellä sosiaaliturva kannustaa ihmistä lähinnä pysymään siinä statuksessa, jossa etuus juoksee. Tulevalla vaalikaudella perusturva ja sen toteutus on mietittävä uudelleen. Tämä on tehtävä yhdessä sosiaali- ja terveyspalvelujen uudistamisen kanssa. Perustulomalli voi olla yksi keino yksinkertaistaa sosiaaliturvaa ja lisätä sen kannustavuutta. Siksi sitä on kokeiltava. Kunnallinen lähidemokratia vaatii kehittämistä. Lisäksi on vakavasti pohdittava valtion paikallishallinnon ja maakuntahallinnon tehtävien yhdistämistä. Toimiva hallinto ja demokratian jatkuva kehittäminen on paras tapa turvata oikeudenmukaisuuden toteutuminen.